Ei todellakaan. Ei todella. Mä en oo valmis tähän hommaan. Siis kumpi syö nopeammin puoliksi lämmitetyn? Siis tää haju on jotain käsittämätöntä. Okei. Siis mennäänkö ne, kumpi syö nopeammin vai? Kokonaan pitää syödä. Kumpi syö nopeammin kokonaan voittaa siis kesän syöntikisan. Aika lähtee nyt. Tää on hyvä. Mä voitan sun. Ja nyt tuo äiti ylpeä. Mutta sä oot hyvä. Tää on ratkaiseva heitti, kun tätä on kuullut kesää odotettu. Kyllä maistaa sen, että 43% lihaa. En minä pysty tähän. Kato, niele Juhis! Joo. Luovutaks sä? En. Älä luovuta. Pakko juoda vähän se. Menee paremmin alas. Kuule. Kiitti. Mitä? Et sinä saa juua. Minä join vähän. Minä en toi, olisit itse tuonut juomaan mukana. Elä nyt syö. Ai nyt sattuu oikeesti kurkku. Nielasin niin ison palasen. Oikeesti. Minä ajattelin, että tukehdun. Nyt ratkas. Tosi pahasti. Älä oot sinä hyvä mies. Tuppa kuule ohjaa itse syömään. Tää ei oo mitään helppoa. Sit siis esittää tuo, että syökkä nyt syöpä. Mutta... sillä on jo vedet silmissä. Tuo oksentaa oikeesti. Oksentaa. Tossa tuo vedä sinne, jos tulee. Nelli! Kato! Tuo kyllä. En syö! Nelli!